1950-luvun alussa Liisa Johansson-Paappi sai oivalluksen pelkästään lasin käytöstä valaisimena. Hän oli yhteydessä Iittälän lasitehtaaseen ja siellä sovittiin lasipuhaltajien kanssa mahdollisista muodoista, joita valaisimeen Liisa oli halunnut. Hän samalla köysi mahdollisuuden happohimmennettyihin pintoihin ja kiiltäviin lasipintoihin, sisähimmeisiin lasipintoihin ja niin päin pois. Saatiin hyvin monimutkaisia uusia tuotteita. Tässä on esillä muun muassa sipulisarja, joka on erittäin menestyksellisiä. Samaten tämä pyöreä pulpo, joka kuuluu myöskin sipulisarjaan. Alkujaan kaikkia kutsuttiin sipulivalaisimiksi. Sitten on pagodi, joka voitti hopeamitalin Triennaleissa Milanossa vuonna 1960. Sen lisäksi näitä valaisimia on huomattava määrä ja merkkipantavaa niissä on se, että aika paljon yhteistyössä lasinpuhaltajan kanssa on tämä muoto syntynyt. Eihän lasin muotoilija voinut määritellä, minkä näköiseksi valaisin tulee ennen kuin hän sai tietää sen siltä lasinpuhaltajalta ja tekijältä, millä tavalla se muoto muodostuu. Mutta hän erittäin suuressa yhteistyössä oli nimenomaan näitä tehdessään. Kaikki olivat osallisia Milanossa Triennaleissa useampana vuonna ja saivat sieltä kunniamainintoja, muun muassa tämä pulpo ja tuo pagodi, joka tuli hopealla palkituksi.